oikein siunattua loppiaista itse kullekin. Tässä on loppiaissaarna tässä tallenteessa ja me aloitamme sen tietysti kuulemalla päivän evankeliumin. Ja sehän on Matteuksen toisesta luvusta 12 ensimmäistä jaetta sieltä. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, Jerusalemiin tuli idästä tietäjiä, he kysyivät, missä se juutalaisten kuningas on, joka nyt on syntynyt. Me näimme hänen tähteensä nousevan taivaalle ja tulimme osoittamaan hänelle kunnioitustamme. Kuullessaan tästä kuningas Herodes pelästyi ja hänen kanssaan koko Jerusalem. Hän kutsui koolle kansan ylipapit ja lainopettajat ja tiedusteli heiltä, missä Messiaan oli määrä syntyä. Juudean Betlehemissä, he vastasivat, sillä näin on ilmoitettu profeetan kirjassa. Sinä, Juudan Betlehem, et ole suinkaan vähäisin heimosi valtiaista, sillä sinusta lähtee hallitsija, joka on kaitseva kansaasi Israelia. Silloin Herodes kutsui salaa tietäjät luokseen ja otti heiltä juurta jaksain selville, milloin tähti oli tullut näkyviin. Sitten hän lähetti heidät Betlehemiin. Menkää sinne, hän sanoi, ja ottakaa asiasta tarkka selko. Kun löydätte lapsen, niin ilmoittakaa minulle, jotta minäkin voisin tulla kumartamaan häntä. Kuninkaan sanat kuultuaan, tietäjät lähtivät matkaan, ja tähti, jonka he olivat nähneet nousevan taivaalle, kulki heidän edellään. Kun tähti tuli sen paikan yläpuolelle, missä lapsi oli, se pysähtyi siihen. Miet näkivät tähden ja heidät valtasi suuri ilo. He menivät taloon ja näkivät lapsen ja hänen äitinsä Marian. Silloin he maahan heittäytyen kumarsivat lasta, avasivat arkkuunsa ja antoivat hänelle kalliita lahjoja, kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Unessa Jumala varoitti tietäjiä palaamasta Herodeksen luo, ja niin he menivät toista tietä takaisin omaan maahansa. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Armoja ja rauhaa meidän herraltamme Jeesukselta Kristukselta kaikille meille. Sinun tähtesi, sinun tähtesi. Mikä nuo kaksi lausetta erotti toisistaan? Palataan siihen saarnan lopussa ja voit jäädä miettimään. Sinun tähtesi. Ensimmäinen asia. Evankeliumi kertoo meille, että nyt ei ole kyseessä vain juutalaisten kuningas, vaan koko maailman valo. Voisi kuvitella, että juutalaisten kuningas saisi nimenomaan israelilaisia vieraita. Raamattu kuitenkin kertoo, että hänen luokseen tulevat paimenten jälkeen tietäjiä kaukaisilta mailta. Siis pakanat tulevat. Tietäjät eivät siis ole Israelista. He ovat kaukaa pakanakansien edustajia ja he tulevat kunnioittamaan Jeesus-lasta. Meille avautuu heti jo tässä vaiheessa koko maailman valkeuden ajatus, se, että kaikille kansoille loistaa nyt valo. Ja lähetystyön, koko maailman lähetyksen näköala on heti edessämme. Jumala oksastaa Jeesukseen, eli puuhun kaikista kansoista väkeä, sanansa ja kautta. Ja näin kuin joulukuusen neulaset, me saamme olla kaikki saman puun, samassa puussa kiinni. Ja meitä on siinä hyvin, hyvin monista eri kansoista. Keitä olivat Itämaan tietäjät? Heistä kerrotaan kovin vähän. Ainakin voidaan sanoa, että he vaikuttavat olleen tähtien tuntijoita tai tutkijoita ainakin siinä määrin että he olivat lähteneet seuraamaan tähteä. Tuskin he kovin tarkasti tunsivat Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin jumalaa. Todennäköisesti he olivat varsin tiukasti kiinni omassa paikallisessa uskonnollisessa traditiossaan, mutta Jumala oli herättänyt heissä halun lähteä tähden perässä etsimään vapahtajaa Jeesusta. Joskus Itämaan tietäjiä pohtiessa on tullut mieleen, voisiko heillä ollut, olla tietoa Abrahamin Jumalasta, elävästä, ainoasta Jumalasta, sitä kautta, että Israel oli Babylonin vankeudessa vuosina 597 ennen Kristusta, aina vuoteen 539, jolloin he saivat palata kun Persia tuli ja valloitti Babylonin ja antoi, antoi väljemmät olot. Eli on siis ollut aikakausi, jolloin raamatun sana on ollut läsnä Babylonissa ja niillä seuduilla. Kenties tätä perua on näiden tietäjien ymmärrys ja ajatus siitä, että Messias on tulossa. No, Jumala yksin tietää. Kreikan sana magoi. Tai magos viittaa maageihin, jotka olivat alunperin medialainen heimo, mutta josta myöhemmin tuli papillinen kasti Persian valtakunnassa. Maageilla oli osaamista filosofiassa, lääketieteessä ja luonnontieteissä. Ja nyt Matteus näyttää käyttävän termiä kuvaamaan tietynlaisia astronomeja mutta sanan tarkka merkitys on silti hieman tulkinnanvarainen. Matteus siis käyttää tätä magos-sanaa tässä kuvaillessaan Itämaan tietäjiä. Ilmeisesti heillä oli tietämystä monista eri tieteen aloista. Vasta paljon myöhemmin sitten sana, tämä sana maagi on muuttunut viittaamaan magiaa tai taikuruutta. Tässä vaiheessa sillä ei ole ollut vielä sitä sisältöä, vaan se on enemmänkin viitannut nimenomaan tähän, tähän medialaisen heimoon. Raamattu ei kerro heidän tarkkaan lukumääräänsä. Perinteinen lukumäärä kolme näyttää tulleen Raamatussa mainittujen erilaisten lahjojen lukumäärästä. On arvioitu, että ei kolme ihmistä lähde kulke kuljettamaan arvokkaita aarteita toiseen maahan asti, ilman saattojoukkoa. Eli hyvinkin on mahdollista, että väkeä on ollut saattojoukossa heillä aika paljonkin mukana siinä. Raamattu ei myöskään mainitse tietäjien vierailun tarkkaa ajankohtaa. Vastoin yleistä mielikuvaa tietäjät eivät tulleet paimenten kanssa tapaamaan vastasyntynyttä Jeesuslasta seimen äärelle, kuten monissa joulukuvailmissa näytetään, vaan he tulevat taloon, niin kuin Matteus sanoo, jossa he näkevät lapsen ja hänen äitinsä. Raamaton mukaan siellä Seimellä kävivät nimenomaan paimenet, ja sitten nämä Itämaan tietäjät myöhemmin tulivat taloon, missä pyhä perhe oli majottuneena. Johannes Chrysostomos, eli suomennettuna Kulta Suu, kirjoittaa persialaisista tietäjistä tällä tavalla, kun hän äh, kommentoi Matteuksen evankeliumin tätä kohtaa. Hän sanoo, lihaksi tullut sana antoi ensimmäiset merkit armostaan ja valkeudestaan Persialle tietäjien hahmossa, jotta juutalaiset saisivat kuulla Messiaansa syntymästä persialaisilta. Eli siis paimentin jälkeen Valon ja totuuden äärelle Jeesuksen luokse saavat tulla persialaiset, jotka siis ovat ennen Rooman aikaa olleet valloittajia, vihollisia ja pakanoita, ja heille ilmaistaan, että nyt on Messias tullut. On suuria näköaloja meillä tässä loppiaisena ilmassa ja esillä Matteuksen sanojen kautta. No, jos mietimme tämän Matteuksen sanan, suhdetta sitten Luukkaan, jouluevankeliumiin, niin on hyvä huomata, että nyt kyseessä ei varsinaisesti ole Jeesuksen syntymään liittyvä teksti. Jeesus on tässä Matteuksen sanan kohdassa jo lapsi, ja Herodeksen alle kaksi vuotiaisiin kohdistunut lasten murha myös näyttää viittaavan siihen, ettei Jeesus ollut aivan pieni, juuri syntynyt vauva, vaan ehkäpä kuukausien, jopa vuoden ikäinen, kun tietäjät tulevat. Mennään saarnan toiseen kohtaan, Jeesuksen luona. Tietäjät eivät menneet seimen luo, vaan taloon. Sekin kertoo siitä, että verollepanon aikaiset ruuhkat olivat tässä jo takana päin. Oli tilaa taloissa. Joosefilla ja Marjalla on epäilemättä ollut myös sukua Betlehemissä. Hehän olivat Juudan sukua. Ja Jerusalemin ja Betlehemin seudut olivat juuri Juudan heimon asuttamia. Ehkä he olivat jääneet sukulaisten luokkylään. Tieteet antavat kuninkaalle sopivia lahjoja, kun he tulevat Jeesuksen luo. Kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Lahjat kuvasivat upealla tavalla koko Jeesuksen elämää. Kulta viittaa hänen kuninkuuteensa. Suitsukkeet viittaavat hänen rukoukseensa ja siihen yhteyteen, mikä Jeesuksella isän kanssa on. Mirha taas viittaa siihen, että mirhaa Jeesus tulee maistamaan piinaviikon päätteeksi. Siis ristin työ, viadolo roosa, tuskien taival näkyy jo tässäkin hetkessä. On mielenkiintoista ajatella, aavistivatko tietäjät, miten osuvat heidän lahjansa olivat. Ymmärsivätkö he, että miksi juuri nämä lahjat heillä tässä on mukanaan? Yhtä mielenkiintoinen kysymys on se, mitä usein olen pohtinut, että seurasivatko tietäjät sitten Jeesuksen elämää, kenties matkojen takaa, viestien kautta, ja mitä he tuomasivat, kun kenties sitten kuulivat jossain vaiheessa Jeesuksen ristin kuolemasta ja ylösnousemuksesta. No näitä voimme jäädä pohtimaan. Matteus kertoo, että tietäjät päästyään pyhän perheen luokse, Heittäytyivät maahan ja kumarsivat lasta. Tässä on mielenkiintoinen alkukielen sana, kreikan sana, jota Matteus tässä käyttää. Proskyneo. Se tarkoittaa kumartumista, mutta se voi myös merkitä, että suudella kohti. Tarkka sisältö tälle sanalle on siinä. Siis se on kumartumista, kumartuen palvomista, rukoilemista, kohti suutelemista. Siinä on mukana nöyryys korkeamman edessä. Tietäjät kutsuvat Jeesusta juutalaisten kuninkaaksi. Seuraavan kerran, kun pakanat tervehtivät häntä samalla termillä, Jeesukselle ei enää annetakaan kultaa, vaan orjan kruunu. Silloinkin eräs sadan päämies näkee, totisesti tämä oli Jumalan poika tuolloin ei ollut taivaalla yhtään tähteä, vaan kaiken peitti pimeys. Seuraavan kerran, kun pakanat tervehtivät juutalaisten kuningasta, tapahtuu se, että Jeesus ottaa meidän kaikkien synnit itselleen ja ottaa isän rangaistuksen vastaan Golgatan ristillä. Ja sitä kautta tuo meille syntien anteeksi antamuksen, autuuden ja puhtauden Jumalan edessä. Moni pohtii loppiaisena tätä tähteä, Betlehemin tähteä. No siihen on paljon teorioita, mikä se on ollut, mutta en nyt käytä tässä saarnassa niihin aikaa. Totean vaan, että Jumala johti valon näyttämään Betlehemiin ja sillä hyvä. Hän on voimallinen se tekemään, sen tekemään, miten parhaaksi katsoo. Kerrottakoon vielä tietäjistä, että vuosisatoja vanha saksalainen Suomessa Oulusta alkuussa saanut tiernapoika perinne, Tjärna, eli tähti, se perustuu tähän Matteuksen evankeliumin kohtaan, mikä meillä tänään on tässä esillä. Sitten me tulemme kolmanteen kohtaan ja Herodeksen luokse. Herodeksesta kertoo jotain se, että hän tapatti omia poikiaan. Hän todella oli vano, vaino harhainen ja keisari Augustukselta on säilynyt mielenkiintoinen lause, jossa hän kuvailee Herodesta. Augustus sanoo, on parempi olla Herodeksen sika kuin hänen poikansa. Sitten voidaan päätellä jotain. Herodes kuulee vastasyntyneestä kuninkaasta näiltä tietäjiltä. Se saa hänet kiivaaksi. Herodeskin oli kuullut Messiaan odottamisesta. Juutalaiset hän odottivat. Miikan kirjan ennustus oli niin tunnettu, että kaikki odottivat. Vainoharhainen hallitsija ei siis voinut olla välinpitämätön, nyt kun tietäjät tulevat ja kysyvät häneltä asiasta. Herodes vakuutti tietäjille hyvistä aikeistaan, vaikka todellisuudessa hän vain halusi raivata syntyneen Messiaan pois. Jeesus oli yksiselitteisesti uhka Herodeksen mielessä. Tietyllä tavalla se on ymmärrettävää Rooman näkökulmasta, että jokainen Messiaaksi tai kuninkaaksi kutsuttu henkilö oli kapinan, potentiaalinen kapinan aiheuttaja. Ja siksi myös uhka Herodeksen hallinnalle. Lopuksi meidän on hyvä kysyä, mitä loppiainen nyt sitten opettaa meille? Mitä tämä Matteuksen sana antaa? Ensimmäinen seikka, mitä voimme oppia, on se, että Jumala kutsuu myös odottamattomia ihmisiä. Kukapa olisi odottanut Itämaan tietäjiä, Marjalle ja Joosefille melkoinen yllätys varmasti tuo oli. Ja näin on myös tänään. Jumala antaa toisinaan hyvin yllättävällä tavalla hyvän maan olla jossain, missä emme ikinä arvanneet sen olevan. Siis yhtäkkiä Jumalan sanan siemen alkaakin itää, siellä missä emme välttämättä arvanneet, että niin käy. Jumala kutsuu kaikkia ja meille myös niitä odottamattomia ihmisiä, myös niitä, jotka ovat meille vaikeita, niitä, jotka ovat meidän mielestä vihon viimeisiä, jotka voisivat tulla tuntemaan Jeesuksen. Sen takia sanan kylvä tulee tehdä kaikkialla. Ja Jumala viisaudessaan antaa kasvun siellä, missä hyväksi näkee. Joskus hyvin yllättävä henkilö tulee ja kertoo Tulleensa tuhlaa pojan reissultaan pysäytetyksi, että on tajunnut Jumalan ottaneen kiinni, ja ymmärtää mitä kasteessa on jo kerran saanut, ja kuka on Jeesus. Tieteet ovat myös uskon esikuvia. Luther sanoo, että he eivät olleet epäuskoisia, vaikka inhimillisesti kuninkaan etsintä oli epätodennäköistä. Jerusalemissakaan ei tiedetä. Mutta ö, tietäjät uskovat. No toinen kohta, mitä voidaan oppia. Raamatun totuutta ei voi mikään pahuus lopullisesti peittää. Herodes ei juonistaan huolimatta estä mitenkään Jumalan suunnitelmia. Hetkellisesti saattaa näyttää, että raamatun totuuden edelle menee joku aate tai uusi suosittu seikka. Mutta lopulta totuutta ei voi mikään muuttaa. Kolmas kohta, mitä voimme oppia, on se, että Jumala on voimallinen kääntämään pahatkin asiat niin, että lopulta ne palvelevat Jumalan tarkoituksia. Missä vaiheessa Herodes ei aidosti uhkaa Jeesusta? Näin on myös meidän elämässämme. Paha ei sinua vie vaan sinä kuulut Jeesukselle, jolla on kaikki valta. Tullaan siihen, mistä tämä saarna alkoi. Tuo lause, sinun tähtesi, sinun tähtesi. Mikä nuo kaksi lausetta erotti? Ne voi lausua hieman eri painolla, ja ne todella tarkoittavat kahta eri asiaa. Sinun vuoksesi ja sinun ohjaaja tähtesi, voisi näin sanoa. Siis toisaalta tuo voi tarkoittaa, että sinun vuoksesi, sinun tähtesi ja toisaalta sinun ohjaaja, eli Bethlehemin tähti, jota kohti kuljetaan, sekin on sinun tähtesi. Sinun tähtesi on ehtoollinen katettu, sinun tähtesi on pyhä sana annettu. Ja sinun tähtesi loistaa koko elämäsi ajan edessäsi kuin Bethlehemin tähti. Ja se on Pyhä Raamattu se opastaa kaikessa Jeesuksen luo aivan niin kuin Betlehemin tähti opasti itämaan tietäjiä Jeesuksen luo. Ylös nousut vapahtaja kutsuu sinua. Hän kantaa sinua tämänkin vuoden 2021 ajan, ihan joka hetki. Amen me käymme tunnustamaan uskomme apostolisen uskon tunnustuksen sanoin. Minä uskon Jumalaan, isään kaikkivaltiaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, isän, kaikkivaltian oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Amen.